pääset? Mä oon menossa Tukholmaan. En osaa kuvata suoraan, mä tiedän. Tuli tämmönen vähän äkkilähtö. Jotain asioita siellä hoidettavana ja ihan vaan niin kuin hauskaa pitämään noin muuten. Mä teen jotain videota tästä. Mä en tiedä yhtään mitä mä kuvaan. Tuolla on Lucia-tyyppejä laulelemassa. Tästä tulee varmaan hieno reissu. Pitää vielä hetki ottaa, että pääsee laivaan, koska 16.30 vastaan nyt on jotain 10.04 tai kello. Mutta katsotaan mitä tästä reissusta tulee. Lähtemään vihdoin ja viimein. Aikamoinen reissu on ollut jo tähän asti, että on päästy tänne, mutta kyllä tää tästä. Tästä tulee hieno matka. Mä oon kyllä ottanut nyt jotain, että pääsee johonkin vähän lomailemaan. Lyhyt matka, mutta kuitenkin jotain. Ehkä tuossa keväällä jotain pidempään muualle päin maailmaa sitten, mutta Ruotsi kelvatkoon nyt niin kuin hätätilanteessa. Ai että. Mä oon yrittänyt saada mun nettiä toimimaan tässä, että saisi upattua teille vielä joku ilmoitusvideo. En tiedä onnistunko siinä, mutta katsotaan. Jos onnistun, niin loistavaa. Mutta mä menen tästä syömään kohta jotain ja vaihtamaan vaatteet mun hyttiin. Nähdään taas. Okei, pikkuhiljaa lähestytään Ruotsia. Vajaa puoli tuntia tuonne satamaan pääsemiseen. Aikamoinen päivä eilen. Mun ei tullut siellä laivalla ollessa juurikaan kuvattua. Tai sitten se laivallahan on edelleenkin, mutta niin kuin tuolla sisätiloissa, ehkä sitten paluumatkalla. Aika kiva laiva. Toivottavasti tää tuuli ei niin kuin humise ihan järjettömästi. Siellä yritetään suojata tuota mikkiä hieman kädelläni. Tuolla näkyy kaukana joku toinen laiva juuri. Vikinglaini sekin näköjään. Mutta joo, mä menen tästä valmistautumaan lähtöön. Katsotaan mitä mä keksin tuo Tukholmassa. Siellä on jotain ainakin mitä mun tehdä. Mutta nähdään. Moi moi. What is he on the other side of the water? Is Gröna Lund or Newsman Park? It's kind of cold so it's not open. Behind that is Jansen up on the hill, and if you look at the red building with the masts over there, that's the Vasa Museum. No niin, pääsin tässä perille. Tässä on kirkko. On parhaillaan Olensin edessä. Mä odottelen tässä jotakuta. Hieno matka ainakin tähän mennessä. Kattokaa, mä tykästyin täällä heti välittömästi tommosiin pieniin mäyräkoirapatsaisiin. Aivan ihania. Pitää harkita, ehkä mä käyn hakemaan tommosia, jos niitä myydään täällä. Mutta joo, mä lähden tästä, tai siis odottelen tässä ensin ja sitten lähdetään. Mä syömässä jossain ja näin poispäin. Jatketaan taas. Tämä on hieno. Mä
joissain kauppakeskuksissa siis nyt tällä hetkellä, siis NK:ssa. Toi kiinnitti niinku huomion heti, toi on siisti. Mutta joo, mä jatkan soppailua. En oo vielä löytänyt mitään mielenkiintoista. Katsotaan löytyy. En mä oikeastaan tarvis mitään erikoista, mutta kuitenkin. Katsotaan. Joo, Tukholma on ihan kaunis kaupunki kyllä. Mä aina välillä miettinyt, että jos tänne muuttaiskin. Mun sukulaisia asuu jonkin verran Ruotsissa. Mun vanhemmatkin asui jonkun aikaa. Ja mun niin kuin isoveli ja isosisko asui täällä lapsena. Mutta mä oon ihan puhdas suomalainen niin sanotusti. Mutta tää on kyllä kiva kaupunki. Mä jotenkin tykkään tästä enemmän kuin Helsingistä jostain syystä. En tiedä minkä takia. Tuntuu, että Helsingissä on kaikkea semmonen hirveä kiire. Ja täällä porukka on paljon rauhallisempaa. Kattokaa nyt vaikka. Mutta mä jatkan taas eteenpäin. Tehän tiedätte sen niin kuin tunteen, että kävelee jotain tyyppiä vastaan, sitten rupeaa miettimään, että minkä takia toi on tutun näköinen. Ja sitten niin kuin yhtäkkiä sitten vasta sen jälkeen sytyttää, että kuka se oli. Tai saattoi olla. Mä en nyt ole ihan varma, näinkö mä oikein, mutta ihan niin kuin mua vasta olisi tullut äsken PewDiePie ja sen tyttöystävä. Mä en tiedä, onko ne tällä hetkellä edes Ruotsissa, onko ne USA:ssa tai missä ovatkaan, mutta jos ei se ollut se, niin niillä on ainakin todella niiden näköiset kaksoisolennot täällä Tukholmassa. Aika pelottavaa, en tiedä. Mutta joo, en saanut videolle niitä, koska mä niinku rupesin vasta jälkeen miettimään, että hetkinen, oliks noin ne muuten? Mutta niin. saattaa olla, että ne oli vaan niin näköisiä ihmisiä, mutta ne oli kyllä just saman näköisiä. En tiedä, voi olla, että olikin ne. No joo, jatkan matkaani. Sato aina jänniä. No mitään hajua, että mikä patsas tää tässä on, mutta siinä on tämmönen mistelioksa joka tapauksessa. Tossa oli joku TV-reportteri äsken, se olisi halunnut haastatella mua, mutta mun ruotsinkielen taito on kai niin surkea, että en ruvennut siihen. Mä en tiedä, mistä se rupesi kyselemään. Tässä siis niinku, ei se vielä niinku kertonut asiaansa siinä, mä vaan sanoin, että sori. Sori, ei tällä kertaa, kiitos. Joo, mä oon nyt tällä hetkellä keskusasemalla. Jossain pitää vielä mennä käymään, mutta nyt mä varmaan kohta suuntaan sitten pois tästä keskustasta. Katsotaan, mitä mä keksin vielä illan aikana tai päivän aikana. Okei, mä oon juuri lähdössä takaisin laivalle. Unohdin kuvailla aika paljonkin juttuja tuossa, mutta mä ostin laukun itselleni. Mä näytän tätä paremmin myöhemmin, mutta kävin tuossa matkamuiston myymälässä, kun näin tämän siitä ohitsen kävellessäni. Ja tää oli kivan näköinen, niin oli ihan pakko ostaa. Se on sisällä jotain tuliaisia, joita mä en näytä tässä, koska niiden saajat varmastikin katsovat tämän videon. Mutta joo, Tukholma on ihan hieno kaupunki. Mä lähden tästä bussille. Nähdään laivalla taas. Okei, mä oon jälleen Tukholman satamassa lähdössä kotiin päin. Ilmeisesti se ei ollut muuten PewDiePie, jonka mä näin. Ainakin jotkut sanoivat, että sen pitäisi olla Japanissa tällä hetkellä. Mutta se oli kyllä niin täydellinen kaksoisolento kuin olleja voi. Tosi hämmentävää. Mutta ei mahda mitään. Mä unohdin kuvailla tuossa aika paljonkin juttuja, mutta ollut tosi mahtava reissu. Mä menen tästä hoitaa noin pakolliset osuudet, että pääsen palaamaan ja nähdään taas sitten laivassa. No niin, saavutaan pikkuhiljaa satamaan. En mä muistanut illalla kuvata sitten enää mitään, mutta joo. Ihan mahtava ilta ollut. Tutustuin muutamaan hauskaan tapaukseen.
Terkkuja vaan, jos katsotte videon. Ja mä oon tämän illan Helsingissä ainakin ja huomiseen johonkin asti. Mutta katsotaan, mitä mä keksin siellä sitten kuvailla vielä. No niin, viimeistä päivää reissussa. Mä oon menossa käymään Splayn toimistolla, odotteen tässä raitiovaunua juuri. Käyn siellä moikkaamassa Eetua ja kumppaneita. Mutta ihan mahtava reissu ollut. Mä elin lailla tainnut, muistinko mä kuvata jotain, en muista enää. Mutta joo, ei mun mitään sen kummempaa, mä en ymmärrä. Mä lähdin matkaan yhden laukun kanssa, nyt mun on kolme. Mä oon tossa toi laukku, minkä mä ostin, sitten mä ostin tämmösiä. Sitten täällä on tää mun tuttu ja turvainen laukku, mikä mä oon yleensä kaikkialla mukana. Mutta nähdään taas. Moi moi!